Tällä videolla laitetaan Smartiin kytkin sarja. Koitan tässä näyttää kaikki vaiheet ja kaikki kiristysmomentit ja tommoseet. Aloitetaan tästä muovitapista. Naputellaan se varovasti paikoilleen. Tässä olisi tää kytkin haarukka, siinä on toi painelaakeri samassa. Laitetaan vähän rasvaa noihin kuppeihin ja tuohon akseliin. Ja sitten kiinnitetään se paikoilleen, se on 2 pultilla kiinni. Periaatteessa toi painelaakerin holkki tarvitsisi keskittää ton akselin kanssa jollain keskitystyökalulla, mutta mä laitoin se silmämääräisesti suurin piirtein keskellä. Mä luulen, että sille ei ole mitään käytännön merkitystä. Sitten laitetaan seuraavaksi itse kytkin paketti. Täältä näyttää vauhtipyörän pultit. Nämä on venypultteja, eli kannattaa vaihtaa uusia. Periaatteessa mä nyt näytän tässä, niin vanhan ja uuden pultin välisen pituuseron. Et siellä on pieni ero. Jos noita vanhoja venyttää uudestaan, niin siinä on teoriassa riski, että ne katkee sinne ja se on sitten vähän nihkeä tilanne. Kannattaa laittaa uudet, jos saa vaan ostettua ne jostain. Vauhtipyörä kiinnitetään täältä takapuolelta tämän pienen reijän kautta. Tässä on tosiaan kytkin ja vauhtipyörä samassa paketissa. Ja vauhtipyörässä on tämmöinen pieni reikä ja moottorin puolella pieni tappi, niin ne kohdistetaan keskenään, niin silloin kytkin paketti on oikeassa asennossa. Se vauhtipyörän pulttien kiristysreikä on niin pieni, että sinne ei normaali hylsy mene. Siellä on moottorin öljypohja edes. Täytyy joko ottaa öljypohja irti, tai sitten tarvii jonkun erikoisemman pienemmän hylsyn, kuten tämmöisen, jotta saa sen kiristettyä ne pultit sinne sisään. Tästä nyt näkee, oli vaikea löytää mitään hyvää kuvakulmaa, mutta suurin piirtein tästä näkee, kuin vaivalloinen tämä laittaa kiinni ilman ottamatta öljypohjaa irti. Ja siellä on 3 pulttia, eli
tää täytyy toistaa 3 kertaa, kääntää aina kampiakseli sen verran, että pääsee seuraavaan pulttiin käsiksi. Tässä vaiheessa mä en kiristänyt 3 pulttia mitenkään tiukkaa, että mä laitoin tämän jälkeen vaihdelaatikon paikoilleen, jotta se vaihdelaatikon akseli keskittäisi ton kytkinpaketin kohdilleen. Tästä sitten näkeekin jo, että vaihdelaatikko on nyt paikoilla, eli nyt alkaa vahtipyörän pulttien varsinainen kiristäminen, eli 20 newtonia, 90 asteet ja 10 asteet. Tuonne pikkureikä ei tosiaan normihylsy ja momenttia vain ei mahdu, joten jouduin vähän rakentelemaan tämmöisen aparaatin. Ostin tähän vielä pienemmän hylsyn, koska se oli niin nihkeä ahdas tila. Tässä on nyt normihylsy versus tämä uusi setuppi. Ja toi momenttiavain se tarvii olla 90 asteen kulmassa toi jatkopala, muuten momentit menee pieleen. Ja tähän täytyy tosiaan toistaa kaikille 3 pultilla. Seuraavaksi siirryttiin tuohon astehommaan, niin mä koitin tässä vähän piirrellä tonne merkintöjä, minkä mukaan mä saan sen kiristettyä. Onneksi Mersu-insinöörit laittoi tommoset helpot asteluvut, kuten 90 asteet, niin ei ole niin kauhean monimutkaista. Tästä kuvakulmasta ei näe, mutta mä tuen polvella vaihdelaatikkoa, kun muuten tää kippaisi ympäri. Eli tosiaan tämmöiseltä tämä pienempi hylsy näyttää. Siinä on vielä kapeampi 15-millinen toi kara ja sitten toi kuusiokolopää on 17-millinen normaali ja se on ihan normi kuusiokolo eikä tommonen ihmeellinen, niin se kestääkin tätä vääntämistä vähän paremmin. Tai lähinnä ne pultit kestää paremmin. Nyt seuraavaksi tarvitsisi 10 astetta kiristää, niin mä piirsin tuohon hylsyn 2 viivaa, mitkä on se 10 asteen väli. Sitten mä piirrän tuohon moottorin kylkeen pienen merkinnän, niin mistä mä näen sitten, että kuinka paljon pitää kiristää. Mä luulen, että nämä mun kiristykset ei ole ihan absoluuttisen tarkkoja, että varmasti on joku parilla asteella heittoa, mutta mä luulen, että sillä ei pitäisi mitään käytännön vaikutusta olla. Sitten kun on kaikki 3 pulttia kiristetty, niin sitten laitetaan tämmöinen pieni suojakorkki tähän reijän päälle. Nyt olisi sitten kytkin asennettu. Periaatteessa vielä sitten se kytkimen opetus olisi se seuraava homma, mutta se sitten tehdään myöhemmässä vaiheessa. Mä tein siitä sitten eri videon. Tässä on vielä vähän kuvaa tästä kytkinpaketista. Tämmönen nyt on asennettu.